Onnea molemmille tasapuolisesti ja kiitos hienosta työstä. Ja Ylen ennusteen mukaan Suomen seuraava presidentti on Alexander Stubb 51,4% kannatuksella ja Pekka Haavisto olisi saamassa 48,6%. No niin, Alexander, onnittelut Suomen 13. presidentille. Kiitos, Pekka. Tämä on ollut rehti, hieno kisa. Olen ylpeä, että olen saanut olla sun kanssa näissä vaaleissa ehdolla ja kiitos hyvästä kisasta. Kiitos ja menestystä työhösi. Kiitos. Siinä tuli onnittelut, Alexander Stubb. Näyttää siltä ja niinhän se on. Teistä tulee Suomen tasavallan 13. presidentti. Mitäs siihen sanotte? Sitten elämäni suurin kunnia ja tasavallan presidentin tehtävä on ihmistä suurempi tehtävä. Ja se, että ensin sai olla ehdolla näissä vaaleissa, tehdä niinkin hyvän kampanjan Pekan ja 7 muun ehdokkaan kanssa ja sitten loppupelissä vielä saada voittaa, niin tunne on rauhallinen, maltillinen, nöyrä, mutta totta kai samalla olen äärettömän onnellinen ja kiitollinen siitä, että suomalaiset ovat näin sankoin joukoin äänestäneet ja pääsen tasavallan presidentin tehtävää tekemään. Kysyn vielä niin, että kun te viime vuosikymmenen puolivälin jälkeen jätitte suomalaisen politiikan pölyt taaksenne, olisitteko voinut tuolloin kuvitella, että palaatte Suomeen Sauli Niinistön seuraajaksi? Ei ollut niin sanotusti elämän suunnitelmissa, mutta joskus elämässä pitää ottaa vastaan se, mikä tulee, ja olla eräänlainen fatalisti. Ja uskoa, että kun tekee sydämensä pohjasta asioita, jonka itse uskoo ja on arvoilleen uskollinen, niin hyviä asioita tapahtuu. Mutta jos tuo kysymys olisi esitetty todellakin 6-7 vuotta sitten, niin vastaus olisi ollut, että en usko. Pekka Haavisto, te olette jäämässä nyt toiseksi. Tämä oli kolmas yritys tähän tehtävään. Mitä ajattelette nyt? No, ajattelen tietysti, että tämä oli erinomainen vaalikamppailu 9 ehdokkaan kesken. Vaikeassa ulko- ja turvallisuuspoliittisessa tilanteessa käytiin erittäin asiallinen kampanja, hyvät keskustelut. Suomi tarvitsi näitä keskusteluja ja oli ilo Alexander Stubbin ja hänen tiiminsä kanssa sitten haastaa tätä toista kierrosta ja käydä intensiivinen kamppailu tässä toisen kierroksen kestäessä. Uskon, että Suomi saa nyt hyvän tasavallan presidentin. Alexander Stubb on kokenut osaava henkilötä tehtävää hoitamaan ja pulinat pois. Kuinka karvas pettymys tämä teille henkilökohtaisesti on? No, en ajattele politiikkaa voittojen ja pettymysten kautta, vaan usein sitä kautta, että se on tietty intohimo osallistua yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen. Eri tehtäviä valitaan eri ihmisiä ja olen oman poliittisen uran aikana nähnyt nousuja, laskuja, voittoja, pettymyksiä. Tärkeintä on, että vaalit on käyty hyvässä hengessä ja Suomi saa hyvän johtajan ja kansa pysyy yhtenäisenä. Alexander Stubb, te seuraatte tietysti tässä tehtävässä todella Sauli Niinistöä, huippusuosittua 2 kauden presidenttiä, ja tilanteessa, jossa Venäjä käy Euroopassa sotaa, minkälaisen paineen tunnette niskassanne? Lähtenyt siitä, että ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, puolustuspolitiikkaa tehdään yhdessä. Sen takia on puhunut paljon siitä, että on yhdistävä tekijä. Lähden myös siitä, että nyt on uuden aikakauden alku, ihan niin kuin tasavallan presidentti Sauli Niinistö sanoi 4. päivä huhtikuuta, kun meistä tuli Naton jäsen. Meillä on uusi kansainvälisen politiikan tilanne, jossa sääntöjä haastetaan, instituutioita haastetaan. Meillä on naapurissa sota, Venäjä käyttäytyy aggressiivisesti, mutta me olemme myös uuden aikakauden edessä, koska me olemme sotilaallisesti liittoutuneet ja me olemme Naton jäsen. Rauhallisin, maltillisin mielin olen varma siitä, että me suomalaiset, kuten aina ennenkin, pärjäämme historian sarana kohdissa. Niin pärjäsimme 1917, 1944 ja 1989. Me pärjäämme tänäkin päivänä ja uskon vahvasti siihen, että seuraavien vuosien aikana niin Suomi jatkaa kulkuaan ja tulee olemaan edelleen maailman paras maa. Haluan vielä yhden asian tähän sanoa ja se on se, että nyt tietysti tämä vaalikamppailu ei ole vain ollut rehti, toista kunnioittava ja hyvä demokratian voitto, mutta me olemme puhuneet paljon sodasta, konflikteista, Natosta ja puolustuksesta. Tasavallan presidentin päätehtävä on kuitenkin rauha. Tasavallan presidentin päätehtävä on ylläpitää rauhaa Suomessa ja pitää huolta siitä, että me emme koskaan sotaan ajaudu.
vaikeat ajat edessä. Pekka Haavisto kysyy vielä teiltä, onko teillä neuvoja tulevalle tasavallan presidentille? Kokemusta on teilläkin. No, uskon, että ne neuvot tässä vaalitaistelun tiimellyksessä on annettu moneen kertaan ja niihin palattu ja niitä käyty läpi. Ainoa neuvo on oikeastaan kuulla edeltäjiä. Meillä on Sauli Niinistö, Tarja Halonen hoitaneet menestyksellä tasavallan presidentin tehtäviä, ja se on tehtävä, johon ei oikeastaan ulkopuolelta pysty neuvoja antamaan, mutta ne, jotka siinä tehtävässä ovat olleet, niin niitä kannattaa kuunnella. Mutta kiitos, sanon kyllä ihan suoraan, että aion myös Pekka Haavistoa mielellään kuulla. Kiitos teille molemmille. Kiitos.